Moi, mä oon Janne, 54-vuotias yrittäjä. Yrittäjä ollut melkein koko elämäni ja harrastanut liikuntaa nuoruudessa ja nuorena aikuisena harrastin liikuntaa paljon ja sitten jopa aikuisena, kunnes kävi sitten niin, että mulle tapahtui pieni onnettomuus ja mun jalka meni, vaikutti pieneltä niin kuin haaveilta, mutta lopputulos se, että otti leikkaa koko polvi niin kuin ihan täysin uusiksi. Ja sitten sen niin kuin kuntoutus oli mulle haastavaa. Ihan siis se oli kivuliasta ja yritin tehdä sitä yksin ja sitten siinä olisi pitänyt jo siinä vaiheessa olla PT mukana tai joku joka tsemppaa ja näyttää sitä ihan oikein. Tämmöistä ei ollut, jotenka mulla jäi se polven kuntoutus tosi huonoksi. Sitä ei tapahtunut ja sitä kautta alkoi sitten eskaloitumaan muita. Tuli vähän lantiokipeä ja alkoi tulla vähän painoa lisää ja sitten kun ei tullut enää treenattu eikä pystynyt oikein fyysistä työtä tekemään silloin niin paljon, niin sitten se alkoi mennä myös vanha olkapääongelmaksi pieni. Sieltä lähti myös vähän lihasta pois ja sitten tämä vanha kulma olkapäässä aiheutti sen, että alkoi tulla niin kuin semmoisia ongelmia, että alkoi päätä särkeä, niskat jumissa ja sitten pitää alkaa käydä kiropraktiikolla ja hierojalla ja akupunktiota. Eli silloin mä ajattelin, että kohdistetaan niin kuin kaikki siihen sairauden niin kuin ikään kuin näihin oireisimpiin siihen itse sairauteen laisinkaan. Ja sit siihen lisäksi myös se, että mä sain ensimmäisen lapsen. Ja tuli ruuhkavuodet. Ja ruuhkavuosihan tarkoittaa sitten sitä, että alkaa tulla painoa ja se ei oikein keskity mihinkään muuhun kuin vaan kaikkiin muuhun kuin omaan hyvinvointiin. Ja siitä se lähti eskaloitumaan sitten tämä mun alamäki niin sanotusti. Että liikkuvuus huononi ja hän aloin mennä huonompaa kuntoa koko ajan enemmän. Tajusin tässä ei mitään järkeä. Ja niin mä sitten yhtenä päivänä päätin, että hetkinen, käännetään tämä osittain, niin otetaan PT ja aletaan niin kuin rakentaa uudestaan. Ja niin, sille mä oon tehnyt ja nyt mulla ei ole niitä ongelmia enää, että ei mitään kiropraktikoita enää, ei hierontaa, ei akupunktio, vaan päinvastoin, vaan pelkkää treeniä. Näinhän se meni sitten. Ja tämä on jatkunut nyt pari vuotta. Ja nyt mä oon toimintakuntoinen ihminen taas. Se on niin kuin ihan uskomaton. Se on ollut tavallaan niin kuin täsmäisku ja se on kyllä toiminut ihan niin kuin totaalisen hyvin. Se on ihan totta, me aloitettiin kun treenaa olkapäästä ihan ensimmäisenä. Ja sitten mentiin polveen. Ja nyt on niin kuin toimintakykyinen henkilö, mikä on aivan uskomaton juttu. Että niin kuin pystyy luottaa polveen ihan täysin. Ja olkapään kuntoutuminen on niin, se on niin kuin oikeastaan aika täydellinen. Nyt mä pystyn nyt tekemään töitä. Punnertamaan, mitä mä en pystynyt punnertamaan laiseen, seinään kohtaan. Tai siis seinäpunnerruksia tai pystynyt tekemään. Nythän pystytään mennä jo niin kuin kulmassa tälleen näin. Et se on niin kuin, ja siinä on tullut sitten myös tällaista niin kuin, vähän tätä liikettä, että ei mä olla niin kuin näin. Eli se on niin kuin hämmentävän iso muutos. Sitä ei usko oikeastaan niin kuin se itse kokee. Mutta siellä tehtiin hyvin, hyvin pieniä liikkeitä aluksi, että vaan ihan pelkästään aktivoidaan näin, että silloin ei myöskään edes olkapää noussut, että se oli jo niin jumissa kaikki. Että se voisi nyt kuvailla sitä muutosta sillä, että olisi saanut täysin uuden niin kuin, olkapään. Ja sitä kautta myös oikein ihan uuden polun. Ja sitä kautta uusi ihminen oikeastaan. Se on käsittämättömän hieno juttu. Joo, esimerkiksi tänään tässä treeneissä, missä varmaan kuvattiin, niin on ollut nyt vähän yli viikon oleva flunssa, mutta että silloin ei voi tehdä niin kuin semmoista niin kuin raskasta kuntoharjoitusta, tehdä niin kuin kehoylläpitoa ja sitä kautta. Esimerkiksi tänään tulin treeniin tavallaan niin kuin aika voimattomana, mutta nyt on ihan taas niin kuin huomattavasti parempi olla. Hyvin pieni juttu, näyttää, että ei tee mitään, mutta tekee aika paljon. Ehdottomasti mä oon koukuttunut ihan niin kuin älyvapaan paljon ja tosi, siitä on tullut nyt niin kuin tosi henkireikä myös, koska täällä on niin hyvät tyypit ja mun PT on niin kuin pystyy puhumaan vähän myös sen treenin sivussa olevista asioista. Tietenkin se saattaa vähän kuormittaa mun PT:tä, mutta mä maksan siitä jotenkin. Mä voisin suositella sitä ihan kaikille, mutta erityisesti ehkä ihmisille, jotka tuntee olevansa tämmöinen niin ehkä luovuttanut olo, niin ei kannata, koska se voi olla haastavaa se aloitus, mutta sitten siitä haasteesta tulee itselleen, niin kuin alkaa haastaa itteensä ja sitä kautta siitä tulee positiivinen juttu mun mielestä. Mä voisin suositella sitä kaikille, jotka on kiinnostunut pitämään niin kuin omasta hyvinvoinnista jollain tasolla kiinni. Niin kuin fyysinen ja sitten sitä kautta henkinen ja henkinen fyysinen, ne ollaan psykosomaattisia tyyppejä, mutta voisin sanoa, että kaikille. Ja jos on vähänkään epäilyksiä,
niin kannattaa lähteä kokeilemaan. Ottaa puoli vuotta.